320 kiloa on tossa paino, millä pitäisi mennä mahdollisimman lujaa. Se on tosi kova paino. Sen kanssa mennään hirmuuden vauhtia. Sitten kun on päästy tänne viivan yli, ilmeisesti kokonaan pitää mennä ja sitten tullaan farmarikävelyllä painoilla takaisin. Että... No niin, tuomarin merkistä. Näin, nyt lähti Jack McIntosh, kilpailua johtava englantilainen. Kyllä siinä on vauhtia. 320 kiloa ja mennään lujaa. Ilme on niin päättäväisen näköinen, että Jack menee kyllä vauhdilla. Näin siellä viiva kohta menee 320. Noin ne on ylhäällä ja sitten farmaripainot. 132 kiloa per käsi. Ja tulee. Se tulee kyllä vauhdilla. Englantimiehellä on niin pitkä askel, että ei se paina mitään noi painot, että se kun vaan juoksee. Noin Jack McIntosh on maalissa.